Mitäs tänne kuuluu? 22 on lämmintä. Terve vuohan. Annapas työ. Lights, please. Työvalmus. Mui. Joo. Nyt pitäis toisen kertaa vielä tuo laipio vedet. Lakkakaa. Tuolla on tuttu. Mutta tosiaankin eilen sain tuhannet katsojat ympäri maailmaa laittoi viesti, että sitä ei tarvitsisi tuota lakkoon niin ohentu. Himpun verran minä vielä ohentin. Tää vielä meillä nyt paljalla sitten. Tänä päivänä. Eli minä en ohena sitä nyt sitten. Asento ojennus. Niin en sillä tavalla en tiin nyt. Eihän sillä tavalla pitää. Ensinnäkin. Niin. Pöytä on onko minä. Tämä on vähän kierroksi. Mä tämän oppitin, että oikein. Tämä on hyvää pöytää. Kytteipo. No hyvää pöytä on tämä. Kytteipo. Tässä on tästä askartelun pöytä. Tosinkin minä sitä lyhensin. En ole kyllä ne jalat, ehkä on ne pätkät ennen. Sitten joku tuommoinen pätkä laittaa. Puuta on kyllä, kun pannaan vaikka kakkosnelosesta tekee semmoisen. Askartelun pöytä. Askartelen pöytä. Niin vieläpä paljalla tän. Today. Mä sana on se. Tässä on se pensseli. Pensseli seetä tuolla. Kuopetaan tuommoisenaan tuohon. Pitäisikö sitä vähän sekoilla? Silloin ei tarvitse tätä asti jo. Minä voin tästä ehkä muuta katsota. Tarkki riittää lakka. Vai miten? Mä hirveän paljon. Tästä. Suora suuntaus tulee. Lasit vaihan. Vanhat lasit piähän. Tää huuhtottu pensseli. Vähän vettä siitä pois. Rimpsautto perään.
niin. Eihän sen kun sutiimaa voi. Sitten vaan sanoo saikouskin. Hetkinen, mä sen tuohon. Livakka pinta. Tietysti ohemmalla parempi on ehkä tuo ensimmäinen vette, koska se imaasoo sitä vähän, niin sitten tuo paremmin ehkä imaasoo tuo tapetti sitä. Tai tuo paneeli. Näin se käy, mitä mä se on huomman kerroksen, joka ensin viini se paremmin vettää tuohon sisälle tuohon.
tikapuut otto. Tikaiset tikaa pikaasia lähtee. Pitäisin tuon aski. Osta. No, jos vien tuohon ihan ylimmäisen tuohon. Tuon vielä tuohon kistuu, mikä on jo muualla. Olehan ne tuulee. Näkisikö sen paremmin?
nähtäksensä parein.
eli parasta. Kuva ja markan rahoja. Kitu. Lähtee tuolta. Tää on 4 aina kerralla ja lähtee. Tippuuko tässä jalka? Onko se tästä tippuuko tässä pöydissä? Mennään tuohon maalaamme.
2014. Joo, eipä tässä hirveesti nähtävää. Nää vetelen toiseen kertaan. Nyt tosinkin sillä paksummalla tavaralla. Jaha, se siitä. Nyt se on kahteen kertaan lakattu tuo laipio. Se on nyt kuivu, kello on vähän yli 3 lauantaa ilta. Iltapäivällä. Se on kuivu nyt yön. Huomenna ruvetaan sitä tapitseerasta kahtele. Eli tuote. Katsotaan, mitä sitä tullut, tullutko te mitään. Eläissä. Eikä siinä. Nyt se on täällä on lämmin. Kun se turhankin lämmin. Kuivapaa ainakin paikka. Nö. Nyt se on lakattu. Eikä siinä. Sammutaan valot, että lähden sanan lämmitäksi laavantaa.